merkkaa eniten turvallisesti perille niin kuin Jaal. Harjoitukset on päättyneet yksipiilään kentällä ja meillä on tässä paikalla Jani Uotinen, KPV:n päävalmentaja. Kerropa hieman itsestäsi ex-pelaajana ja nyt sitten valmentajana. No joo, reilu kymmenen vuotta tuli ammattilaisen pelattua Suomessa ja sitten pari vuotta vielä siihen päälle ulkomailla. Ja sitten vuodesta 2009 on ollut valmennustehtävissä mukana. Erilaisia pestejä oli reservijoukkojen valmennus ja sitten oli valmennuspäällikkötehtäviä ja sitten myöskin niin kun edustusjoukkueessa FC Jatsin päävalmentajan pari eri otteeseen. Ja nyt viimeisin pesti oli Seinäjoella SIK Akatemia, missä oli U23 joukkue ja nyt sitten ollaan täällä toista viikkoa. Skotlannissa olet pelannut. Mikä se joukkue siellä Skotlannissa oli? Joukkue oli Greenock Morton. Minkä tason porukka? No ihan hyvä ammattilaisjoukkue ja tällä hetkellä pelaa siinä Skotlannin toiseksi korkeimman sarjatasolla Championshipissa. Mitäs mieltä Jani Uotisen hyvät puolet valmentajana? Pitäisi kolme asiaa löytää. No joo, varmaan ehkä ensimmäinen asia voisi olla tämmöinen pelaajalähtöisyys. Sitten tietysti mä aina koen, että on tärkeää, että sä kehityt valmentajana koko ajan ja oot valmis niin kuin kokeilemaan uusia asioita ja oppimaan uutta. Ja sanotaan nyt kolmas sit vaikka vaatimustaso, että kuitenkin sitten niin kuin treeneissä pitää olla joka kerta tekemisen meininki. Että mä ajattelen sen niin, että sä pelaat niin kuin sä harjoittelet. Helposti ja ne kolme sieltä tuli. Löytyykö mitään negatiivista miehestä? No ainahan meistä kaikista ihmisistä jotain negatiivista löytyy, mutta jääkö se sitten muiden arvioitavaksi. Juuri näin. Sunnuntaina kohti Lahtea ja vastassa FC Lahti, joka välillä pelaa aika inhorealista jalkapalloa. Lahdella pisteitä tällä hetkellä 22 ja päästettyjä maaleja aika vähän, eli ihan sillä kärkijoukkueiden tasolla. Mitä ajatuksia sunnuntai ottelu miehellä? No ajatukset oikeastaan ihan samat, että mitä oli tuohon sunnuntain kupsipeliin. Mun mielestä edelleen jatketaan sitä joukkueena pelaamista. Sama taisteluilme pitää olla niin kuin mikä meillä löytyi sunnuntaina. Ja sitten vaan niin kuin pitää niin kuin hioa niitä meidän pelillisiä asioita. Lähinnä nyt ollaan ehkä keskitytty siihen, että me saataisiin siihen meidän hyökkäyspeliin vähän variaatio. Että paljolti hyökättiin vastahyökkäyksien kautta, niin saataisiin myös parannettua meidän sellaisia hitaita hyökkäyksiä siihen Lahtimatsiin. Ja mä oon aikaisemmin sanonut, että kyllä se kuitenkin niin kuin menestys ja voittaminen lähtee siitä, että me puolustetaan hyvin joukkueena ja pystytään niin kuin pitämään vastustajaa pois maalipaikoilta ja pystytään suojelemaan omaa maaliin, niin siinä ne yleensä ne menestyksen avaimet on. Loukkaantuneista en ala tässä kyseleen, mutta onko jollakulla pelaajalla mahdollisesti korttitili täynnä? Muistaakseni ei pitäisi olla, että yhden pääs on muutama pelaaja, mutta kaikki pitäisi olla pelikelpoisia. Kiitos Jani haastattelusta. Ja nyt paikalle tärähti Ismail Jarttei. Hello Ismail. Hello. You have played in several top series in Europe. Tell us a little bit more about your career, please. Okay, I started my career in Europe with Benfica. And I was with the first team, but there was a lot of big players in the club, so they loaned me out to another Premier Division club in Portugal, in Beira. I played there, and then I went to Switzerland to play with Servette. Then from there, I went to France to play in Ligue 1 with Sochaux. Then I came back to Switzerland to play with FC Sion. And then I went to America to play in MLS, and then back to Portugal and then Switzerland. Okay, tell us your top three skill as a player. I think I'm technique. I have good technique qualities. I have I'm not too bad. Like I'm a bit faster, and then I like to dribble too. Okay, as a human being, I mean as a person, are there any bad qualities? As a human being, I think I'm just a calm person. I'm very cool with everything. So as a human being, I don't know, maybe
I don't know. I'm very cool. I'm calm. Ismail Jarte, e muito bom que você bringue conosco em Kokkola. Muito obrigado. Também tô contente que está aqui. Thank you. Sí.